Terve ja minun Mr. Gatsby. Ollaan täällä olokia paalaamassa. Kuivike-olokia tällä kertaa. Ollut tänään tosiaankin heinää paloja kaksi. Ja että ollut perkelemään se, kun olen sanonut. Koko velja peltoja on ollut niittämässä. Tämä koko velja on nyt tämän pellon jälkeen paalaamaan. Ottaisin nyt kuvannut tämän videon, kun mä teen näitä teidän takia. Kuvakulma on nyt vähän erilainen, kun tuota saatana vitun kameraa saa mukaan. Ilmanto sen lentelö on koko ajan johonkin osoittaa joku periseksi. Tämä on toiseksi viimeisin paalausvideo, mitä tänä vuonna nyt tuloa. Mä oon koko veljon paalaamista se seuraava video sitten. Mitäs koko veljon paaliakin ruvetaan ajamaan? Mä tehdään tosiaankin kaksi satsia niitä koko veljoja, jos joku on sitä nyt tiedä. Ei hyvin kasvanut. Tehdään nyt tällä. Perkele! Onneksi ei mennyt nauha poikki. Vittu, kun täällä on mitään hyvää paikkaa meinaa. Sitten mä en käreskään jaksa jatkuvasti pitää, kun mulla olokapääni helvetin kipiä tuosta pitämisestä. Tällaista. Neljä paalta on tullut kaiken kaikkiaan. Vaikka ettei viittaa enempää tuu. Tää peltoha. Perkelee 16! Jatkuu tuonnekin vielä, mutta tämä puoli vaan paalataan, kun tämä on puitu aiemmin. Tuo on puitu vasta tänä. Erinäisestä syystä. Tosiaankaan terät käytäs tos. Perkele! Vittu, mulla on hermokirjanne. Ei oo terät käytäs niinku näin. Paalari on pelannut ihan hyvin, vaikka ikinä saa se konetta kehua kesken työsuhteessa. Mä sanon nyt kumminkin niin. Tuloa perässä. Ensimmäinen paali vaan on pikkuusen. Näkyisikö? Siitä mennään. Yksi paali on vähän tuollainen kuin tuo
Verkkonen, se jäi tuonne jotenkin huonosti tuonne. Se jäi jotenkin solomuun tuohon, niin se veti sen toiselle puolelle vaan. Piti käydä käsillä laittaa se sinne paremmin. Ei mitään kummenta. No joo, tosiaankin mulla on nyt 111 tilaajaa tällä hetkellä, eli iso kiitos teille kaikille kattelijoille ja tilaajille varsinkin. Se on helvetin hieno nähdä näitä, että meikäläisen videoita katsotaan paljon. Mulla on nyt jotakin 14 000 katteluvertaa videolla, niin mistä ratsku on iloinen. Onnellinen mies. Anna jo kaksi karhetta. Tai kolme. Tuolla on jäänyt tollanen. Mun on risake. Kamera saa olla siinä. Varajääkin paljon. Tuohon nyykkäriinkin vaihtaa ne moottoriöljyttä suoritenkin, ja sitten kun on 6000 täynnä, niin vaihtaa kaikki mahdolliset öljyt, eli perä, moottori ja vetopyöristööljyttä. Ja siinä on nyt jotakin vähän vajaa 5700. Ja nyt on, että temppuulla on vieläkin se, että se katko se on verran kesken ajon. Se on nyt on, että jatkuvasti jotakin. Kuvataan muutakin varsinaa. Sidontamuoverollakin tuo seres, niin saa koko viljalle laittaa sitä. Vierähän tämä viideskin paali. Näin. No, ei olekaan muuta. Tehdään näin, että ulosotto pois ja kierrokset ja... Katso nyt koko viljaa paalaa, että saisiko tämän kameran johonkin parempaan paikkaan. Pitää hakea nyt verkkorulla vielä ja mä lähden sitten seuraavaan osoitteeseen. Mutta minä olen Mr. Ratsku ja moi!